puheenvuoron. Edustaja Keskisarja, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies! Kansalaisaloite perää kuria. No, parlamentaarikon käteen eivät käy keppi ja vitsa, puhun pikemmin isällisestä huolenpidosta. Yleisradio on ehkä kuriton, vaan ylettömän muotitietoinen. Joskus Yle ostaa ideologioiden merkkivaatteita, pynttäytyy arvojen meikkeihin ja ripustautuu trendien henkareihin. 100-vuotias media muistuttaa teiniä ulkonäköpaineissaan. Yle hakee kaveripiirin hyväksyntää hölmöilylläkin. Pipo päässä pakkasella olisi noloa. Mikäpä siinä? Ajanhenki huokuu aina median sesonkeihin ja kuoseihin. Mutta onko Ylen takki auki nyt kun uusin todellisuus vihmoo? Kenties lempiasu onkin maailmalla jo alaston. Pahoittelut pikkupuheenvuorooni ahdan hankalia käsitteitä. Joukkiherännäisyys, rasismin vastainen itseinho, sateenkaari-industrialismi ja ilmakehäkiihko lienevät vanhentunutta krääsää. Turha tuputtaa sitä ruutuun uutuutena, saati ajattomana kestosuosikkina. Kansalaisaloite pyrkii julkisrahoitteisen propagandan riisumiseen. Oikein. Kuka kaipaa aivopesua kolisevalla pesukoneella ja keinotekoisilla kemikaaleilla? Sanon mitä tahansa historiasta, opponentit huudahtavat. Se nyt ei vaan ole tätä päivää. Käännänpä väitteen kerrankin ympäri. Joukkiherännäisyys, rasismin vastainen itseinho, sateenkaari-industrialismi ja ilmakehäkiihko eivät enää ole tätä päivää. Kiitoksia. Edustaja